ensimmäinen sekunti tästä matsista käynti näin. Siivola pelaa taaksepäin ja siitä lähtee IFK. Hattää vasempaan laitaan. Kela taistelee pallosta. Sitten Joenmäki. Sala tiputtaa taakse ja siitä tulee ensimmäinen vetopaikka Ristolalle, mutta hän ei onnistu tälläämään palloa oikeaan osoitteeseen, vaan Moisanderille. Moisander. Ja Moisanderin pitkä avaus Alves, joka häärää kyllä kentällä pitkin poikin oikealla ja vasemmalla sekä aikaa jo piikissä. Ristola painaa sinne kaverin puolustuksen sekaan. Irtopallo Alves leväsee vetämään ja kiskaisee siitä, mutta tällä kertaa nousee hitusen yli kaverin maalista. Mutta viimeistelyssä on ollut vielä toivomisen varaa ja ne viimeiset haltuunotot sekä sitten se maltinen ratkaisu, ne ovat jääneet näkemättä alempi keskikenttäpelurin tontti. Länsitalon pitkä heitto ja sieltä sitten Salan päätä haetaan, Dillonia haetaan näillä ensimmäisillä heitoilla. Ei vaan tahdo onnistua. Sitten Joenmäki hakee maalille ja nyt tulee hieno Ristolan jatko siitä, mutta ei onnistu myöskään tuo lahtelaisten kuvio. Toivomäki, matala keskitys ja siellä terävästi pallossa lahtelaisten numero. Moisander katsoo, tekee sen ratkaisun, että pistää pitkän pallon kaverin päätyyn. Sala antaa pallon mennä Hauhialle. Hauhia nousee vasempaan kulmaukseen ja ohittaa Korhosen päätyyn. Mikko Hauhia vetää koneen etukulmaa, mutta viime hetkellä sieltä tulee taiottuna tällä kaudella, mutta ei vielä maalia toistaiseksi. Dynamiittia täynnä olevalle lahtelaispakille kertaalleen. Hän on värisyttänyt ylähirttä vähän vastaavanlaista tilanteesta. Tänne punapaidoilla tuikkaa sen eteenpäin. Lahtelaisalueelle tullaan pieni siirto. Ja sieltä löytyy omia pelaajia. Korhonen, kun siellä on pallossa, mutta näin vain se. Tuhritaan tuo paikka, paitsi johan siitä puhalletaan Siivala palloon. Ja oikealta löytyy Korhonen. Korhonen, häntä vastassa on Hauhia. Korhonen, pienet harhautukset ja pääsee nousemaan kohden päätyä. Ja vielä keskityskin saadaan aikaiseksi. Pallo tippuu kuitenkin lahtelaispelurin jälkeen. Sekava vähän ja semmoinen pillernimainen pomppu siellä. Sitten maali aukolle ja siihen vielä pieni siirto eteenpäin. Ja Korhosen vetoa. Ja sitten on lahtelaispuolustus välissä. Jone, eli FC Lahtelais valmentaja siinä tilanteessa. Nyt tullaan uudelleen. Ristola painamalla sinä, mutta ei saa askelmerkkejään kohdille. Kärkkäinen Joenmäki ja uutta keskitystä tulee haetaan. Ja kiertäinen keskitys siinä. Nyt on Juhanssonilla vaikeuksia. Saattaa olla kyllä viheliäinen maalivahdin kannalta. Pallo yhtäkkiä muuttaa suuntaa vimmatusti ja siinä jo Juhansson saa kyllä venyä parhaimpaansa tuossa äskeisessä keskityksessä. Sitten puolestaan Joenmäki antamassa tuota kulmaa. Piskuinen etutolpalle. Ei osu kuitenkaan omille ja näin. Pääsee Korhonen tuohon palloon kiinni ja siitä sitten kaveri purku ja samalla se tietää sitä, että ensimmäinen jakso on päättynyt. Vaivoista tällä veikkausliigakaudella sitten Ääritalo, Meronen, Hassasesai, Petri Pasaan jo puoleen kenttään ja sieltä sitten Joenmäen puolen vaihto oikeaan laitaan kulmalipulle. Länsitalo pistää taaksepäin ja Joenmäki heittämällä ohi vastustajasta ja sitten nosto luukulle ja sinne tullaan takaviistosta ja Länsitalo veto siitä, mutta ei. Rops iski takaisin yhteen kahteen ja tuolla toisella osumalla veisi pisteet maalin 1-2. Nyt IFK kulmassa nousee lahtelaisluukulle, mutta siellä on lahtelaistopparit terävänä ja uutta tilannetta sieltä kulmalipulta kehkeytyy. Näin kierteinen kulma takatolpalle. Se leijuu kuitenkin siten, että pallo pomppii sinne maalikatolle ja siellä se on käynyt sitä ennen kuitenkin pallon eteenpäin. Laitaan. Sieltä tullaan ja haastetaan ja noustaan vetopeasti ja tulee keskitystä luukulle, mutta ei vain mene tuo mies rykelmän ja meren läpi tuokaan pallo. Uutta tulee luukulle ja jälleen on lahtelaispelurin pallossa kiinni ja tuleeko sitten jo seuraavaa kulmaa. Kyllä pitänyt, joten tulee olemaan vuoden varmaa, että tuota pikaa nähdään. Hassan Sesain kuljetusliikettä enemmänkin kuin usein. Se sai välittömästi palloon kiinni ja sitten Hassanin keskitys Alves, mutta mies aikailee, kikkailee ja vieläkin kikkailee ja sitten vedetään kaveri kuvoon ja siitä on seurauksena rangaistuspotku. Tästä korttia, dramaattinen tilanne IFK päädyssä. Alves tarkkana tuossa tilanteessa. Siitä lähtee lahtelaisrankkari ja se painuu verkon perukoille. Alves ja FC Lahti johtaa tätä kamppailua, kun on 70 minuuttia kellossa. Alvesin rankkarilla maaleen 1-0 ja tästä oli tuo rankkari. Tässä vielä tuo Alvesin veto ja se painuu vastustamattomasti kaverin verkkoon. Saman tien sitten myös IFK vaihtaa. Elikkä Anua Meele tulee kentälle Korhonen vaihtoon. Elikkä numero 27 Anua Meele. Erinomainen puhkaiseva syöttö, Länsitalo, pieni siirto vasemmalle, näin, ja siihen menee Johansson, ja sitten varma sijoitus verkonperukoille, 2-0, erinomaisen kaunis maali, eteen nurmen pintaan, se sai, ja peli jatkuu, ja sitten puhkaiseva syöttö Länsitalolle, ja Länsitalo, ja hakee jo toista perättäistä maalia, ja se sai, ja näin rumpu tuli jatkokaverimaalia kohden, ja Hauhia
Ja Geela, kun siihen palloon tulee, IFK selvittää tilanteen. Ja edelleen, no katsoo sitten parhaimmaksi pistää pallon Paanaselle. Paananen, Toivomäki ja eteenpäin. Länsitalo ja tilaa on yllin kyllin. Ja länkkäri etenee päätyä kohden. Vastassa on Halvea ja sitten keskitystä tulee. Ja siellä on Alves puskussa. Ja reilu vartti enää IFK armon aikaa jäljellä. Ja Stani pelaa taaksepäin Geela. Geela kahden pelaajan välistä. Sieltä löytyy Länsitalo ja pieneksi menee vaikeaksi. Mutta länkkäri tulee väkisin sieltä. Jyri Vainen, Sala haastaa ja nousee päätyä kohden. Kääntää Luukolle ja sitten lähtee Salan tulinen veto, mutta kakkoskerrokseen. Ottelun mies ykkösessä Jussi Länsitalon harhautuksiin. Tällä kertaa kuitenkin vasen laitapakki menee ja sen jälkeen länkkäretty parin otteeseen punapaitojen maalilla. Jälleen tullaan Alves vasta sanoa meille. Ja Alves ohittaa miehenne, nousee vielä paikalle ja kääntää maaliukolle. Oi, miten tuon heittäytyy. Hassan se sai tuohon palloon. Ja näin ollaan sitten maalit tuntumassa ja sinnehän se tulee. Siellä on kuitenkin Kaalasta totinen kiire tässä kamppailussa. Moisander lahtelaismaalistys hauhia ja kaikessa rauhassa pystyy pistämään tyhjään tilaan, jonne menee Drillon Sala ja Sala haastaa. Sinisalo on vain vastassa, kun Drillon Sala kaikessa rauhassa on meille, tulee myös tilanteeseen. Sala vetää vielä ja siitä tulee vielä irtopallomaalin eteen ja uutta kuntia lähtee siitä ja tolppaa tuo Alvesin pikkusuntaisuus sitten loppujen lopuksi päätyy. Sitten Alves maalintekijä rankkarista hauhia löytää vielä ääritalon vai löytääkö, ei löydä, syöttö menee ohi ääritalon yli sivurajan ja siihen hauhian syöttöön sitten tämä ottelu myös päättyy. Se päättyy FC Lahden voittoon maaliin 2-0.